saatiin tuossa maaliskuussa vähän peliä jo parempaa suuntaa ja toimimaan, mutta aika vaiderikasta on ollut kyllä, että taso on heitellyt paljon, mutta uskoo kaikesta huolimatta kova oma joukkueessa. No totta kai odotukset on korkealla, että tässä on odotettu koko synkkä talvi, että päästään sarja aloittamaan. Ja kyllä me ilman muuta lähdetään sieltä täyttä pistepottia heti hakemaan. Että. No meillä on ihan selkeä tavoite, että me ollaan siellä sarja kärkipäässä ja sitä myötä sitten siellä syksyn nousukarsinnoissa ja tavoittelemassa sitä ykkösepaikkaa tulevalle kaudelle. Runko säilyi jokseenkin samana kokeneet Mika Roivas ja Juha-Matti Murtonen, Mikko Iivanainen, Janne Reinikkainen teki jatkosopimukset, mutta sit on uusia pelaajia tullut omista juniorista muun muassa Arttu Ootila ja sitten tuolta Veikkausliigakentiltä Miikka Turunen uutena pelaajana, että sillä tavalla jonkun verran on muuttunut ja vielä ennen kauden alkua on tulossa pari ulkomaalaista pelaajaa ja uutta pelaajaa, että jonkun verran on muuttunut, mutta hyvä sekoitus semmoista nuoruuden intoa ja kokemusta on tämä meidän joukkue. No, ryminällä tullaan, että valmiina ollaan koetuksessa.